Käy. Nyt. Tänään ei paahuteta. Voitteko arvata minkä takia? Tänään on groundbreaking seremonia ollut ja ollaan katsoa Reiskan petejä. Tai pedin paikkoja. Tuossa ne tulee olemaan. Siinä on 4 metriä syvää kuoppa. Saitoppi se on tuolla ja täällä on pelit seis. Mitä? Fiilis on erittäin korkealla. Viimeisen päällä. Kuten huomaat, täällä ollaan aivan satana jumissa. Ari meni jo sisälle. Ari on Nessi. Ari on Nessi. Ja sitten se on. Katso, että mennään jo. Oh. What a mess.